sitä. Sidney. No moi. Pantteri. Kulta pieni. Mä tiedän, että sä rakastat mua. No moi, ihan Devi. hilveesti rakastat mua. Te ootte kyllä niin riekkoräykki intoja täynnä. No joo, ootte tätä ihan ihan riekkoräykkä intoja täynnä. Mamin korvat nyt syödään kyllä. Niin. Jäys. Sidney rautuu, kulta pieni. Papa, Devi, tipput kohta. Devi tippuu kohta, niin. Tämmönen neiti tippuu kohta. Jap. Hei, no mun lasit. Sidney, Devi. Devi, Pantteri, tänne. Noi hyvä, ai. Moi, Joo. moi. Ei pure. Kuulkaas nyt senkin höpöliivit. Olette ihan höpöliivit. Ihan riaharöhöjä. Ihan riaharöhöjä. Oi! Täällä on tuolla niin tilkkaita, että tässä alkaa olla vaikeuksia suoraan sanoen. Joo, mä tiedän, te syötte mamit ihan kokonaan. Mäkin